Tervetuloa ajankohtaisen vartin pariin. Minä olen Mari Pinomäki ja olen Timon luona pari viikkoa TETissä. Tänään keskustellaan Timon kanssa valiokuntakuulumisista, sote-uudistuksesta ja muista ajankohtaisista asioista. Moikka Timo! Moi Maria, tervetuloa jälleen TETiin. Kiva kun tulit toisen kerran ja nyt olet jopa kaksi viikkoa, saat vähän nähdä mitä kansanedustaja tekee, mitä on kansanedustajan työ. Kiitos, oli oikein kiva tulla. Viikko lähti käyntiin onnellisella uutisella, kun tasavallan presidenttipari ilmoitti odottamansa ensimmäistä yhteistä lastaan. Mitä sinun viikkoasi on kuulunut? Joo, se oli hieno uutinen, mikä presidentin linnasta tai Mäntyniemestä kantautui. Ja mun mielestä siinä oli erityisen hienoa se, että presidenttipari nosti esille tämmöisen aika herkänkin asian ja joskus surullisenkin asian, että kaikki ei esimerkiksi lapsia saa. Meillä on itsestä riippumatonta tahdotonta lapsettomuutta aika paljon, ja presidenttiparikin kertoi, että he pitkään haaveilivat lapsista ja toivoivat lasta, ja nyt kun se lapsi tulee, niin tietysti se uutinen oli hieno, ja toivottavasti se osaltaan vähän niin kuin antaa myös toivoa ja uskoa ja rohkaisee myös niitä pareja, jotka saman haasteen kanssa painivat. No, mun oma viikko alkoi kotikunnan Lopen talousasioiden käsittelyllä. Meillä oli budjettikokous, pitkä kunnanhallitus, missä mä olin valtuuston puheenjohtajana seuraamassa, mitä he suunnittelevat ensi vuodelle. Meillä on hyvässä kunnossa pienen maalaiskunnan talous, ja mistä mä olen erityisen tyytyväinen, niin me ollaan laitettu nyt meidän kiinteistöjä kuntoon. Et meillä on, kohta voi sanoa, kun yläkoulun remontti saadaan valmiiksi, niin me ollaan sisäilma-ongelma vapaa kunta, ja mä uskon, että se tulee olemaan yksi kilpailuvaltti, että on hyvät laadukkaat päiväkodit, eskaritalot, koulut, ja puututaan heti siihen, jos sisäilmaongelmia havaitaan. Mitä asioita käsittelette tällä hetkellä puolustus- ja valtiovarainvaliokunnissa? No, meillä oli tänään just sellainen suojatiloissa pidetty katsaus meidän toimintaympäristön, eli Suomen ympäristön turvallisuuskysymyksiä, eli käytiin läpi vähän sitä, että mitä esimerkiksi Tsabad-sotaharjoituksessa tehtiin, mitä tehtiin Aurora-puolustusharjoituksessa Ruotsissa, mitä Itämerellä on tapahtunut, ja vähän Daeshin tilannetta, eli mitä tapahtuu Syyriassa, Irakissa tällä hetkellä, ja vähän Pohjois-Koreaakin, eli mielenkiintoisia tällaisia pikkasen syvemmälle meneviä juttuja oli tänään aamulla kuulemisessa. Mutta muuten tämä alkusyksy on ollut oikeastaan budjetin läpikäyntiä. Puolustusvaliokunnassa me ollaan käyty sitä turvallisuusosuutta, mikä on yksi meidän budjetin niin kuin pääpaino tällä hetkellä. Eli halutaan panostaa lisää poliisiin, suojelupoliisiin, mutta myös rajalle ja puolustusvoimia. Se on aika myönteinen se meidän turvallisuusbudjetti, ja sen takia sen käsittely on ollut aika helppoa ja laaja yhteisymmärrys siitä, miten sitä on viety läpi puolustusvaliokunnassa. No, valtiovarainvaliokunnassa me sitten käydään vähän tarkemmalla kammalla läpi sitä samaa keltaista kirjaa, eli budjettikirjan eri kohdat lähes momentti momentilta eri jaostoissa. Ja just tulin asunto- ja ympäristöjaostossa, missä käytiin läpi esimerkiksi metsorahoja, rakentamista ja montaa muuta, ja nostin esille esimerkiksi siellä Aulangon puistometsä ja sen graniittilinnan määrärahatarpeet, ja katsotaan, jos me saataisiin siihen vielä vaikka eduskuntakäsittelyssä vähän lisättyä rahaa. Okei. Sote-uudistusta hiotaan parhaillaan. Minkälaisia muutoksia on luossa? No, sote-uudistus on nyt työn alla, eli tämä edellinen malli, niin kuin aika monet muutkin aiemmat, niin on törmänneet erilaisiin perustuslain niin kuin haasteisiin. Perustuslakia meidän pitää kunnioittaa, mutta aika jo mä oon itse vähän nostanut sitäkin esille, että tuntuu siltä, että mitään muutosta ei saisi tehdä, että perustuslaki sitä estää, kun toisaalta voi hyvin kysyä, että onko tämänkään hetkinen tilanne perustuslain mukainen, että onko meillä yhtenevät oikeudet palveluihin asuinpaikasta riippumatta. Toisessa paikassa ei ole yhtään terveyskeskusta, ja jossain kunnassa on useita, ja jossain kaupungissa on todella paljon terveyskeskuksia, ja sitä valintaa voi tehdä. Mutta sitten meillä on kuntia, missä ei ole lainkaan terveyskeskusta, esimerkiksi mun oma kotikuntani, ja voi kysyä, että onko silloin palveluiden saatavuus yhtenevä ja onko se turvattu. Nämä on semmoisia kysymyksiä, mitä mä toivoisin, että perustuslainkin näkökulmasta niin kun puntaroitaisiin.
Ja nyt tehdään korjauksia nimenomaan niihin kohtiin, mihin perustuslakivaliokunta puuttui. Ja siellä on löytynyt hyviä keinoja, että esimerkiksi tullaan valinnanvapaus hoitamaan silleen, että suomalaiset pääsee valitsemaan sosiaali- ja terveyspalveluita. Et meillä on tutkimuksia eri tahojen tekemiä sosiaali- ja terveysministeriöllä, että lähes kaikki suomalaiset toivoo, että he voisivat itse valita terveyskeskuksensa. Ja aika monet jopa sen, että kelle lääkärille mennään. Eli haluttaisiin mennä niinkin pitkälle siinä valinnanvapaudessa. Ja tässä me otetaan nyt askelia ja meidän ministereistä Paula Risikko tekee erinomaisen hyvää työtä tämän sote-kokonaisuuden parissa. Ja ensi viikolla on tarkoitus saada sitten eduskunnan käsittelyyn tämä kokonaisuus. No, liittyykö tähän sote-uudistukseen mitään huolia? No varmaan huoli on tietysti siinä, että miten me pystytään taata jokaiselle ihmiselle ne hyvät palvelut. Palveluiden saatavuuskysymys on yksi, mihin pitää ottaa kantaa. Ja myös se, että miten me saadaan yhteiskunnan varat riittämään siinä. Ja kyllä mä itse olen myös huolissani siitä, että ei syntyisi sitten missään tapauksessa sellaista tilannetta, että pääsisi joku kuorimaan kermaa, eli ottamaan niin sanotusti niitä helppoja tai rahakkaita potilaita vaikkapa sinne yksityiselle puolelle ja julkiselle puolelle jäisi muuta. Ja näihin nyt yritetään kans löytää järkeviä ratkaisuja. Ja varmaan yksi on myös sellainen, että mä haluaisin pystyä varmistamaan sen, että esimerkiksi terveyskeskusmaksut tai ne maksut, mitä vielä joudutaan maksaa verojen päälle, niin ei nousisi kohtuuttoman korkeiksi kenenkään kohdalla. Sosiaali- ja terveyspalveluiden piirin ja niiden palveluiden ääreen pääseminen ei saa olla kyllä tämän tyyppisessä maassa missään tilanteessa omasta varallisuudestakin. Jätit muutama viikko sitten kirjallisen kysymyksen itsemurhien ehkäisyohjelman tekemisestä Suomeen. Mitä tämä käsittää? Suomessa tapahtuu aika paljon itsemurhia ja me ollaan moneen länsimaahan verrattuna erilaisissa tilanteissa. Meillä ei ole tämmöistä itsemurhien ehkäisyohjelmaa. Mua on muutamat tapaukset koskettanut aika läheltä. Ei onneksi ihan perhepiirissä eikä ihan tuttavapiirissä, mutta entisenä opettajana esimerkiksi on kohdannut itsemurhia ja on saanut sitten yhteydenottoja myös vanhemmilta, että tähän asiaan pitäisi niin kuin vakavammin puuttua. Ja mielenterveys järjestöt on tehnyt esityksen tällaisesta ohjelmasta ja mä lupasin myös kansanedustajana olla sitä tuuppaamassa eteenpäin. Että me saataisiin ohjelma, jolla voitaisiin auttaa niitä, jotka ovat itsetuhoisia, mutta myös sen jälkeen, jos joku itsemurhan tekee, niin niitä läheisiä ja omaisia. Mitä vaikutuksia tällä olisi Suomessa? No mä uskon, että meillä on aika hyvät palvelut tälläkin hetkellä, mutta ne on vähän pirstaloituneita. Sitten se, että sä löytäisit, tietäisit, mistä sä saat apua, kuka ottaa niin sanotusti kopin jossain tilanteessa, niin se on ehkä vähän tällä hetkellä hakusessa. Ja mä uskon, että tällä me voitaisiin nimenomaan vastata siihen, että olisi niin kuin tieto, että mistä apua saadaan, kuka tulee sua auttamaan siinä tilanteessa, kun esimerkiksi läheinen on tehnyt itsemurhan, niin mä uskon, että sillä voitaisiin vaikuttaa jopa ennaltaehkäisevästi siihen, ettei tapahtuisi niitä itsemurhia, mutta myös jälkikäteen siihen, että ne ihmiset, jotka lähellä joutuvat kokemaan tämmöisen erittäin traagisen tapahtuman, niin selvisivät siitä. Mitä muuta eduskuntaan tällä hetkellä kuuluu? No eduskunta on nyt päässyt tänne uusiin tiloihin tuossa edellisessä ajankohtaisessa vartissa Derjan kanssa. Vähän kurkattiinkin tähän taloon, käykää katsomassa sitä, ja säkin oot päässyt nyt kiertelemään vähän tässä hienossa, ei nyt ihan vielä, mutta kohta 100-vuotiaassa Juhan Sirenin suunnittelmassa eduskuntatalossa. No kyllä sitten tietysti tätä syksyä varmaan värittää jossain määrin näiden eduskunnan omien töiden lisäksi myös presidentinvaalit, mitkä lähestyvät kovaa vauhtia. Ja varmaan pikkasen kalluppejakin seuraillaan suuremmalla mielenkiinnolla, niin pressakalluppeja, mutta myös puoluekalluppeja. Ja me ollaan vähän erilaisessa tilanteessa tällä hetkellä, kun perussuomalaiset hajosi kahdeksi. Viime kesänä syntyi uusi sinisten puolue, niin se loi vähän uudenlaista tilannetta. Ja ei noiden meidän hallituskumppaneiden
keskustankaan tilanne kauhean hyvältä näytä, ja se varmaan tulee jossain määrin näkymään myös politiikassa ja siinä retoriikassa, mitä käytetään. Mun mielestä yksi vähän ikävä ja huolestuttavakin merkki oli siitä esimerkiksi puheet, missä lähdetään puuttumaan työmarkkinajärjestöiden asioihin ja siihen, että paljonko palkkaa pitää korottaa. Sitä huutokauppaa ei tässä talossa koskaan voiteta, että aina joku nokittaa suuremmaksi. Ja mun mielestä kannattaisi luottaa kaikkien siihen, että työntekijät ja työnantajat osaavat ratkaista nämä työelämän kysymykset omissa pöydissään. Okei. Kiitos keskustelusta sinulle ja katsojille. Timon blogi pyörii päivittäin osoitteessa www.timoheinonen.fi. Hyvää rousanauhaa päivää kaikille ja mukavaa viikonloppua. Moi moi!